Hyvää iltapäivää tosiaan munkin puolesta. Ja Lappiin on aina kiva tulla se, elin, kun tänne ajaltiin. Mä mietin, että on niin kotia tulisi, mutta kumminkin vähän parempaa. Jotakin vähän parempaa kuin kotia menemistä. Et tänne on aina kiva tulla ja onneksi me ollaan täällä saatu, saatu vuosien varrella aika paljon kaiken näköisiä juttuja tehdä. Tämä meidän puheenvuoro tähän verkostotyöhön liittyen niin on nyt semmoinen kaksijakoinen, että mä yleensä olen puhunut aluekehittämisen verkostoista aika paljon. Tai yleensä kun verkostoista puhun, niin ne liittyy aluekehittämiseen tavalla tai toisella. Ja nyt mulla on huikea mahdollisuus puhua yritysverkostoista, koska tytti nappasi tämän aluekehittämisen verkostot omaksi teemaksi. Ja pidetään tyttiä jännityksessä, nimittäin se ei tiedä vielä tarkasti, mitä mä aion näistä yritysverkostoista puhua. Mutta tota, verkostothan on semmoinen ilmiö, joka on niin kuin läsnä kaikkialla tänä päivänä. Puhutaan verkostoista ja yhteistyöstä niin kuin ne olisi niin kuin hyvinkin arkipäiväisiä asioita. Ja tavallaan onkin, mutta kun aletaan sitä verkostokäsitettä purkamaan, että mistä siinä verkostoitumisessa todellisuudessa on kyse, ja puhutaan nimenomaan yrityksistä, niin jonkin tyyppisiä yritysverkostojahan on aina ollut. Niin kauan kuin on ollut yrityksiä, on ollut myös yritysverkostoja. Eli aina yrityksellä on ollut vähintään se yksi asiakas, jolle se on tuotteitaan tai palveluitaan myynyt. Ja jos tämmöistä asiakkaan ja toimittajan välistä suhdetta ajatellaan niin kuin verkoston perusyksikkönä, niin Tätä kautta näitä verkostoja on ollut olemassa niin kauan kuin on ollut yrityksiäkin. Mulla on oma tausta tuolla liiketaloustieteessä, ja jos ajatellaan verkostoja liiketaloustieteen näkökulmasta, niin se on yksi tapa organisoida taloudellista toimintaa. Silloin reilu, tai noin 240 vuotta sitten, Adam Smith puhui tässä näkymättömästä kädestä, niin kuin sellaisesta ideaalimallista, missä markkinat hoitaa kaiken talouden organisoitumisen kaikkein tehokkaimmin. Markkinoille tulen kynnykset on todella matalat toimittajat, ja heidän tarjoamat tuotteet, palvelut on tasalaatuisia ja ainoa valinnan ratkaiseva tekijä on hinta. Markkinat toimii tehokkaasti ja sinne syntyy paljon uusia yrityksiä ja vanhoja kuolee, jotka ei kilpailussa pärjää. Tämä on yksi tapa, tämmöinen markkinaehtoinen tapa organisoida tekemistä. Ja toinen tämmöinen teoreettinen niin kuin ääripää ideaalimalli on ehkä sitten tämmöinen hierarkkinen malli, missä koko arvoketju ja kaikki sen arvoketjun toiminnot tapahtuu yhden ja, yhden ja saman niin kuin määräysvallan alla. Et Suomessa varmasti aikanaan tämmöiset niinku patruunavetoset paperitehtaat on ollut hyvä esimerkki tämmöisistä, missä koko arvoketju on ollut yhden johdon määräysuolan alla. Näillä paperitehtailla ää, metsäyhtiöillä on ollut omat metsät, jotka ne on istuttanut ja hakannut, ja omat tehtaat, missä on ollut keitetty ja tehty paperit ja viety sitten ihan loppuasiakkaalle saakka. Ja tavallaan tämmöinen on ollut sitten toinen ääripää, eli tämmöinen hierarkkinen tapa organisoida se taloudellinen tekeminen. Ja nyt sitten noin 25 vuotta sieltä 80-90-luvun taiteesta, niin on puhuttu paljon siitä, miten yritykset keskittyy omaan niin erikoisosaamiseensa, omaan ydinosaamiseensa. Eli siihen ytimeen, missä he on kaikkein parhaita. Yritykset on alkanut tuotteistaa niitä toimintoja ulos, joissa ne ei näe sen oman niin vahvuutensa olevan. Arvoketjut on pilkkoutunut ja pilkkoutuu yhä pienempiä pienempiin, kapeampiin sektoreihin. Yritykset erikoistuu yhä vain terävämpiin kärkiin. Ja tämä on tietenkin saanut aikaan sen että jotta se koko arvoketju toimii niin siinä on syntynyt valtava määrä suhteita yritysten välille. Ja kun ajatellaan suhteita yritysten välillä niin voidaan puhua yritysverkostoista. Ja tuota niin oikeastaan tätä taustaa vasten niin voidaan ajatella jokainen yritys sen oman verkostonsa keskipisteeksi. Usein, usein tota, kun on saanut tehdä työtä teollisuuden Yritysverkostojen kanssa on joku iso päähankki, esimerkiksi suomalainen pörssilistattu konepaja tai muu isompi yritys, niin heillä on valtava määrä toimittajia. Niin Se näkökulma yleensä verkostojen kehittämiseen on niin, että on joku iso asiakas ja hänellä joukko pienempiä toimittajia. Tämä asetelma voi olla myös päinvastoin, voi olla niin kuin pieni asiakas ja se toimittaja, joka hänelle toimittaa, on globaali maailmanlaajuinen yritys. Tavallaan se valtasuhde ei enää määritä sitä, oletko se asiakas vai toimittaja. Ja se, että jokaisen yrityksen laittaa oman verkostonsa keskipisteeksi, niin helpottaa analysoimaan sitten sitä omaa verkostoa. Tämä on toivottavasti teille, teille tota niin, hyvä työkalu jäsentää sitä omaa, te ketkä olette yritysten niin sitä omaa tekemistä. Ketkä on tuonne yläsuuntaan, jos ajatellaan niin kuin arvoketjua ylöspäin, niin ketkä on teidän asiakkaita? Ketkä on teidän avainasiakkaita, joilta esimerkiksi liikevaihdosta se isoin osa tulee? Ketkä on sitten semmoisia perinteisempiä asiakkaita tai tämmöisiä niin kuin joilta tulee kauppaa silloin tällöin. Voidaanko näitä jotenkin luokitella niin, että on tiettyjä partneriasiakkaita, joille te tietyn tuotteen tai valmistetun komponentin lisäksi tarjoatte jotain lisäarvoa tuottavia palveluita esimerkiksi. Ja vastaavalla tavalla sitten arvoketjussa alaspäin, niin ketkä on teidän niitä avaintoimittajia? Ketkä toimittaa teille siihen arvoketjuun kuuluvia komponentteja tai osakokonaisuuksia tai palveluita tai näiden yhdistelmiä? ketkä siellä on niitä lähempiä kumppaneita, joiden toiminnassa että se teidän oma bisnes on hyvin riippuvainen. Sellaisia se kriittisiä toimittajia. Ja sitten mitkä osat näistä toimituksista on sellaisia, joista sitä tehoa haetaan jatkuvasti kilpailuttamalla sitä toimittajajoukkoa. Eli hintamekanismin kautta haetaan tehoja. Tällä tavalla vertikaalisesti pystytään miettimään sekä sinne asiakassuuntaan että toimittajasuuntaan näitä yritysverkostoja. Sitten horisontaalisesti tuossa on 12 suuntaa, on tämmöiset palveluntarjoajat, jotka ei suoranaisesti liity siihen teidän arvoketjuun. Ne on tyypillisesti tukipalveluja, toimittavia tahoja, ne voi olla tiloja, ne voi olla logistiikkaa, ne voi olla ITtä, ne voi olla henkilöstö- ja taloushallintoa esimerkiksi. Ja sitten tuonne toiseen, toiselle puolella on eri, erityyppisiä niin liittolaisia ja yhteisyrityksiä, semmoisia teitä lähellä olevia toisia yrittäjiä, yrityksiä, joiden kanssa te teette yhdessä bisnestä tai, tai pyritte niin järjestämään jotain, joitain asioita yhdessä. Niin tämmöisen, tämmöisen tota, timanttimallin kautta niin tätä omaa verkostoa pystyy kuka tahansa yritys ja yrittäjä hahmottamaan. Ää, niin kuin sanoin, niin liiketalous kaikki perustuu siihen, että toinen ostaa ja toinen myy. Ja se niin kuin analyysi, yritysverkostoja tarkastellaan, niin on aina se kahden yrityksen välinen liiketoimintasuhde. Mutta yritykset tekevät myös monenkeskistä yhteistyötä, eli että siihen tekemiseen osallistuu samanaikaisesti kolme tai useampia yrityksiä. Tuossa on, tuossa on tota niin, yksi jäsennys siitä, millaisia niin monenkeskisen yhteistyön malleja yritysverkostoista löytyy. Ja tässä kuvassa idea on se, että kun siirrytään vasemmalta tuonne oikealle, niin se yhteistyön intensiteetti lisääntyy, ja, ja tota, noita asioita, mitä tuossa alla näkyy, tiedonkulkua, oppimista, kustannussäästöjä, kriittistä massaa, synergiahyötyjä, kyky uuden liiketoiminnan luomiseen, riskinjakoa, uskottavuutta, niin nämä asiat lisääntyy, kun siirrytään tuonne oikealle. Ja hyvin monta kertaa voi olla niin, että monenkeskinen yritysyhteistyö lähtee liikkeelle vaikkapa jonkun yhteistyörenkaan kautta. On hankintarenkaita, on vientirenkaita esimerkiksi, joilla sitä yhteistyötä ikään kuin harjoitellaan kevyemmin. Ja sitten jos todetaan homma toimivaksi, niin tällaisella asteikolla voidaan siirtyä tuonne oikeaan laitaan, missä, missä, haetaan sitten tehoja esimerkiksi perustamalla yhteisyritys tyypillisesti vaikkakin myyntimarkkinointitoimintaan tai sitten sijoittamalla tiettyjä toimintoja niin kuin uuteen perustettavaan yksikköön yhdessä näiden muiden yritysten kanssa. Eli sen lisäksi, että on kahdenvälistä kauppaa, toinen ostaa, toinen myy, siinä vaihtuu jotain, niin on olemassa niin monenkeskistä yhteistyötä yritysten välillä. Ja tota, näihin on kaikkiin tietysti erilaisia työkaluja, jos mietitään, että miten näitä voi kehittää, niin on olemassa tähän liiketoimintasuhteen mittaamiseen, analysointiin liittyviä työkaluja, joilla itsekin on päässyt töitä tekemään on olemassa tämmöisen niin kärkiyritysvetosen verkoston suorituskyvyn ö, analysointiin ja kehittämiseen liittyviä työkaluja, näitä monen keskisen yhteistyön malleja, verkostostrategioita, joita voidaan luoda, jos joku tietty yritysrypäs haluaa vaikka täältä Norjan markkinoille tai mitä tahansa. Ja semmoinen havainto, mikä niin kuin itsellä on tullut, mikä voisi olla tavallaan niin jonkinmoinen ponnin tähänkin päivään, niin on tämä digitalisaatio, mitä kaikkea se on mahdollistanut yritysten välisessä toiminnassa, että yritys, ö, yritysten käyttämät tietojärjestelmät, toiminnanohjaukset, tuotannonohjaukset on aina yrityksen sisäisiä järjestelmiä. Ja kovin vähän on tänä päivänä sellaisia digitaalisia ratkaisuja, jotka on suunniteltu verkottuneen talouden niin kuin, ö, toimintaympäristöön. Ne on aina yrityskohtaisia, jos sinne tehdään ekstranetteja tai muita vastaavia, niin ne on siis yrityksen sisäisen järjestelmän ikään kuin puukottamista. Että kovin vähän on sellaisia digitaalisia, työkaluja, jotka sitten palvelee tätä verkottunutta taloutta tänä päivänä. Ja näillä sanoilla oikeastaan heitän tästä pallon tytille, joka puhuu nyt sitten aluekehittämisen näkökulmasta hiukan enemmän tästä verkostoitumisesta. Muakin jännittää, miten tämä menee. No tuota sä voit laittaa mulle ensin vaikka tuon kuvan. Alusti hyvin ja äänessä oli ekonomi, ehkä kuulitte. Nyt äänessä on käyttäytymistieteilijä. Ehkä kuulette senkin tästä tarinasta. Miksi verkostoissa kannattaa tehdä töitä? Miksi se voi tuoda, tai miten se voi tuoda uutta potkua tai uutta boostia siihen omaan bisnekseen? Niin mä sanoisin, että tosi monellakin tapaa. Eli jos me halutaan lähteä, Etsimään niin uudenlaisia latuja meidän omalle toiminnalle, niin monesti se, se hyvä kumppanuus tai hyvä talentti, hyvä osaamista, osaamista niin löytyykin muualta kuin itsestä. Te tunnette hyvin tiedätte oman osaamisen, oman yrityksen tai oman organisaation osaamiset. Mutta joskus, kun haluaisi lähteä uusille laduille, niin tulee sellainen fiilis, että ei oikein omat rahkeet riitä. Että tarvitsisi saada niin kuin muutakin osaamista kuin mitä siinä itsellä on. Ja siinä mielessä niin erityisen lämpimästi suositeltavaa on, että lähtee rakentamaan itselleen verkostoja hyvin rohkeasti ja tutustuen niihin talenteihin ja osaamisiin, yrityksiin ja organisaatioihin, ihmisiin teidän ympärillä, teidän lähellä. Sen takia me ollaan täälläkin tänään, että toivottavasti saatte täältäkin jo heti uusia, uusia yhteyksiä omiin verkostoihin. Mutta laajasti uskon siihen, että verkostotyöskentelyllä voi saada puustia siihen omaan bisnekseen ja, ja, varsinkin tähän uusiutumiseen. Ja miksi mä otin tällaisen kuvan tänne, niin täällä on vähän matkatuliaisia Barcelonan Coworking-konferenssissa, jossa on saanut vierailla. Ja siellä, kun puhutaan tämmöisestä yhteisöllisestä työn tekemisestä, niin siellä pääteema on oikeastaan siinä, että mitenkä yhdessä erilaisissa verkostoissa toimitaan ja mitä hyötyjä siitä voi saada. Ja jos ajatellaan, että lähdetään tekemään jotain uudenlaista, niin aina kun sattuma voi puuttua peliin, niin aina on mahdollisuutta luoda myös jotain uutta. Ja verkostoissa, kannattaa lähteä etsimään juurikin ehkä tämmöisiä sattumiakin. Yllättäviä kohtaamisia, yllättäviä törmäytyksiä oman asiantuntijuuden niin kuin rajapinnoilta ja, ja tosiaan ihan uudenlaisesta yrityksestä, toimialalta, joka ei ole itselle tuttu, niin voi yllättäen löytääkin sellaista bisnesideaa, sellaista joka, joka voi lähteä todellakin lentoon, kun tulee uudenlainen yhdistelmä. Ää, tämmöinen liittoutuneisuus ää, ulkopuolisten kanssa on niin yksi semmoinen tavoiteltava tila. Vaikka se kuulostaa vähän pelottavalta, niin silti mä ää, niin rohkaisisin myös siihen, että, että kannattaa tutustua uusiin tuttavuuksiin ja olla tosi rohkea siinä, että että avaa sitä omaa mieltä, että, että lähtee tutustumaan ihan, ihan toisenlaisiin ihmisiin, toisenlaisiin toimialoihin ja osaamisiin, mitä itsellä on. Koska ikinä ei voi tietää, mitä tämmöinen ä, ulkopuolisen kanssa liittoutuminen voisi tuoda tullessaan. Business-maailmassa näkyy myös semmoinen ilmiö, että, että ä, tässä on tämmöinen vähän sumea kuva, mutta vähän salaa otettu paidasta, jossa luki, että olen corporate escapee. Eli on halunnut paeta tällaista isoa korporaatiota, isoa ä, yritystä, jossa itse työskentelee, mutta haluaa pois sieltä, sieltä tämmöistä niin korporaation säännöistä ja, ja korporaation tavoista toimia. Tämä on uudenlainen ilmiö. Eli ihmiset lähtee hakemaan sitä, sitä uudistumista sillä lailla, että, että jopa hakeutuu toimitiloihin toimistotiloihin, yhteisöllisiin työtiloihin, niin että, että tota, jättää vähän sitä omaa tuttua porukkaa taakseen ja myös niitä vanhoja toimintatapoja ja kulttuureja sieltä omasta organisaatiosta lähtee niin sanotusti tuulettamaan omia ajatuksia, jos ää, lähtee vapaaehtoisesti tällaiselle korporaatiopakomatkalle. Käänteinen ilmiö tälle, tai sukulaisilmiö oikeastaan ei niinkään käänteinen, on myös se, että olette ehkä huomannut, että isot yritykset, monet, ne on alkanut kaveraamaan startup-yritysten kanssa. Eli hyvin kiinnostavia toimijoita on uudet yrittäjät, aloittavat yrittäjät, startup-yrittäjät isommille korporaatioille, koska he haluavat heiltä uutta puhuria ja, ja ideoita siihen omaan tuotekehitykseen. Ähm, ehkä vielä tota, nyt sitten liukuma sinne yrityksistä yleisempään aluekehittämiseen ja verkostoissa toimimiseen ja pieni loppupalopuhe käyttäytymistieteilijältä. Äh, mikä verkostoissa toimimisessa on vaikeaa? Ehkä se ainakin, että, että kun se ei olekaan sun oma alainen, jonka kanssa sä työskentelet, kun sä teet verkostoissa töitä eri organisaation edustajien kanssa, niin eipä voi komentaa. Sulla ei ole määräysvaltaa siihen toiseen, samanlaista kuin se olisi esimerkiksi esimiehenä sitten, sitten omassa yrityksessä. Ja senpä takia niin verkostotyössä ja verkostotoiminnassa pelaa vähän erilaiset pelisäännöt, ja, ja oikeastaan vinkkinä voi sanoa, että, että kannattaa kutsua kysyä mielipidettä, houkutella mukaan ennemmin kuin komentaa. Se on niin kuin yksi hyvä vinkki, kun lähdette rakentamaan uusia verkostoja. Sitten myös satsaaminen viestintään on tosi tärkeää, kun verkostoissa toimitaan. Kaikkien pitää saada sitä tietoa, jota te haluatte, levittää. Kaikilla täytyy olla mahdollisuus reagoida siihen ja todellakin sitten, tota, saada sitä oikea-aikaisesti sitä tietoa ja, ja oikeista kanavista. Eli verkostoissa toiminnassa on tosi tärkeää, että mietitte, minkä kanavan ja minkälaisia viestintäkanavia valitsette siihen yhteiseen viestintään. Ja ehkä viimeinen vielä vinkki tähän verkostotyöhön on se, että Mä hain tuossa alussa jo sitä, että lähtekää etsimään uutta. Lähtekää luomaan uudenlaisia verkostoja. Olkaa rohkeita ja tutustukaa eri alojen osaamisiin ja, ja talenteihin. Niin sitten täytyy varoa myös sitä, että meillä on tosi paljon semmoisia verkostoja. ja porukoita, joissa me ollaan aina toimittu. Ja niissä piilee semmoinen pieni vaara. Että tulee semmoinen... Niin vähän liiankin yhtenäinen tapa ajatella ja olla niin kuin sen samaa mieltä kaikista asioista. Ja se voi olla yksi kehittymisen, uudistumisen, uuden luonnin este. Että ollaan liian samanmielisiä, liian turvallisesti omissa porukoissa, samoissa verkostoissa aina. Joten näihin teidän verkostoihin niin välillä tarvitaan shokkihoitoa. Eli uskallatte ravisuttaa niitä tututtuja porukoita ja, ja, niitä, niitä verkostoja, joita teillä on. Hakea uusia ihmisiä, uusia ajatuksia sinne ja tota, tosi rohkeasti vähän sitä muuttaa sitä tututtua toimintatapaa.